No moi ihmiset, ja ihanaa olla taas survisarjaa pelaamassa. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi päässyt pelaamaan tätä, ja sori, että sitä ei ole tullut. Mulla on ollut vähän kaikkea tässä muuta kiireitä, niin ei ole vaan pystynyt kuvaamaan. Mutta mitäs täällä tapahtuu? Hetkinen, tänne on tullut joku patsas. Onko toi joku, se on joku kilpi kädessä, ja onko toi miekka? Taitaa olla. Katsotaan se lähempää. Täällä on ainakin varustetäti ja Miki metsänvartija. Kolovuoren vartija patsas. Tämä patsas on pystytetty kiitokseksi kaikille niille vapaaehtoisille, jotka auttoivat Kolovuoren kylän sotavalmistelussa Velho Solkaronia vastaan. Lisäksi patsas edustaa kaikkia niitä, jotka antavat henkeensä Kolovuoren kylän ja sen asukkaiden puolesta. Kiitos. Okei. En usko, että meillä olisi ollut mitään mahdollisuuksia ilman niiden ulkopuolisten apua. Nyt meillä on ongelmana jopa se, että tarvikkeita on liikaa. Ai niin! Nyt mä vasta muistin siis. Viime kerrallahan mä puhuin siitä, että pyysin teitä kaikkia niin kuin auttamaan näissä sotavalmisteluissa. Että pystytte tulemaan silloin Wildcraftiin ja tänne Kolovuoren kylään ja kaikkea tuommoista. Miten ne auttoi tässä, niin kuin ne pelaajat? Että mä saan kiittää oikein kunnolla tavalla, tai oikea tavalla. Niin. Me tarkkailimme heitä. Siis mitä ihmettä? Tarkkailitte niitä? Mitä? Niin, katsoimme mitä he käyttivät taisteluissa. Miekkoja! Ei hyvänen aika, siis tääkö oli se juttu, mitä varten niinku tarvittiin niitä ihmisiä auttamaan? Tässä on mitään järkeä, siis kato mikä mulla on kädessä. Mulla on miekka kädessä. Mä olisin voinut kertoa, että niinku miekalla on hyvä taistella. Kyllä mä nyt sen verran osaan. No, joka tapauksessa meillä on nyt paljon tarvikkeita miekkoja varten. Just joo. Ei hyvänen aika. No Emmi, mitä sä teet täällä? Eikö sun pitäisi olla niinku siellä pyytämässä niitä loitsunnevalaisia apuun ja kaikkea tommosta? No, katsohan. Eihän sitä koskaan tiedä, jos laadukkaita tarvikkeita tarvitsee hankkia kesken taistelun. Just ihan toi sanoi, että meillä on niinku jopa liikaakin tarvikkeita niinku tähän hommaan. Niin, mitä ihmettä? On tää nyt kummallista touhua. Loitsunneva ei koskaan puuttuisi ei-velhojen sotiin, joten minä ainakin yritän. No se on kyllä hyvä, että sä oot sentään auttamassa täällä sitten. Sitä paitsi, Loitsunnevan ostarilla on aina kovaa kilpailua. Täällä on vain se kummallinen akka, joka myhertelee vastaukseksi vain kummallisia manauksia. Tarkoitatko sä Ellua? Ellu on ihan hyvä tyyppi. Älä nyt yhtään dissaa sitä siinä. Elisabeth on legenda. Okei. Nyt mä taidan tietää, ketä sä tarkoitat. Tarkoitan sitä naista vihreässä kaavussa, joka huutelee jotain. Kooppa, kooppa. Joo, ymmärrän yskän. Mä voin kertoa terkkuja hänelle, jos mä näen se jossain täällä. Niin kuin myöhemmin. Hän yrittää siis puhua ruotsia jostain syystä. En tiedä miksi, mutta joka tapauksessa. Mä menin katsoa vähän, että mitä muuta täältä löytyy tällä hetkellä. Mä olin menossa tänne päin alun perin. Katsotaan, tuolla on sotilaita. Okei. Kolovuoren sotilas. Mitäs jätkät? Onks sotavalmistelut hyvässä vauhdissa, kaikki kunnossa ja silleen nämä miekat kiillotettu. Ehkä mahdollisesti, ehkä ei. Ensimmäinen hyökkäys on jo aloitettu. Tämähän kuulostaa siltä, että mä oon myöhässä, pitää juostakin tästä sitten siinä tapauksessa. Mitä ihmettä?
tänne on tapahtunut ihan uusia juttuja. Tää on niinku kukkia ja... No siinähän se onkin se meidän vihreäkaapuinen nainen. Tuolta Emmi lähetti terkkuja. Tsöppä tsöppä. Sä et sitten ikinä ole muuttunut. Aha, sun on Creek Boutique nyt tällä kertaa. Tsöppä Creek. En mä halua sotaa ostaa. Me ollaan kyllä niinku sotatarvikkeita ostamassa, mutta ei se noin mene, että ostetaan vaan sota. Hei ja Hetter, Birgitta on welcome till min Creek Boutique. Just. No, ainakaan sä et näytä enää olevan vihanen mulle, joten ihan hyvä. Voi vitsi. Kati kylpylä, täti. Siis... Päivää. Tää ei näytä kyllä kylpylältä. Se on täällä jotain pulloja. Korpinotko jätti minulle tämän rohtojen tekemisen samalla, kun hän pyörii ympäri ämpäri sen kanansa kanssa. Okei. Ilmeisesti siniorkidea-pommit ovat paras tapa nujertaa suuria määriä rautasotureita. Hetkinen, niin nämä on siniorkideoita nämä kukat tässä. Niinpä tietysti. Mutta miten tämä oikein toimii? Siis... Siniorkidea pommit, mutta nehän tykkäs näistä siniorkideoista, ne rautasoturit. Mä oon antanut niille siniorkideatomua joskus aikaisemmin. Mä en ymmärrä tätä kyllä. Kysytäs täältä. Hei Leena, sä näytät olevan tässä niin kuin kasvitarhan kimpussa, niin mites tää nyt toimii? Eiks noi rautasoturit niin kuin tykkää näistä? Niin kuin näistä jutuista, niin miten ne toimii pommina sitten? Ai! Ellu! Missä sä oot? Ai! Sieltä se tulee. Siinä se taika... Mitä se sano? Siinä se taika piileekin. Pienissä määrin siniorkideat ovat rautasoturien suurinta herkkua. Mutta... Vaan aseeksi valjastettuna ne voivat lamauttaa kokonaisia armeijoita kertarykäyksellä. Ahaa! Mutta Leena, miksi olet käyttänyt Super Plus XL-lannoitetta, kun sinun piti käyttää Super Plus XXL-lannoitetta? Näissähän on vain 10 kukkaa. Siis, eikö nämä nyt sitten käykkää, jos näissä on 10 kukkaa? No käyvät, mutta siniorkideat ovat kauneimmillaan 12 kukkaisina. Mua lähtee ääni myös samalla. Siis Ellu, sä et voi olla tosissaan. Me valmistaudutaan sotaan ja sä valitat jostain niin kuin kukkien määristä. Mitä siellä on väliä, onko ne kauneita vai niin kuin vähemmän kauniita, jos niistä saadaan pommeja kuitenkin? Enpä tiedä. Hei, mitä ihmettä? Et arvosta kauneutta. No, tässä tapauksessa en kyllä. Oi, ja täällä on tää kana. Mitäs kana? Ootko kotkotellut viime aikoina? Kot, kyllä. Voi vitsi. Aikamoista. Mut hei, kuule, mun pitää kysyä sulta näistä pommeista vielä. Siis, okei, joo, ne on suurinta herkkua tuossa tapauksessa, mutta niin kun, miten nämä pommit nyt niin kun tehdään? Ja siis, mitä tää oikein tarkoittaa, kun me pyydettiin niitä katsojia tuolla auttamaan meitä ja sitten ne on vaan selvittänyt, että miekkoja kannattaa käyttää taisteluissa. Niin kuin, eihän tässä ollut mitään järkeä taas kerran. Niin kuin, hyvänen aika. Kot. Mihin tarvitsee miekkoja, kun on taikaa? Niin. No, se on kyllä hyvä niin kuin, kysymys, mutta en mä esimerkiksi osaa taikoa, niin mulla pitää olla miekka. Sitä paitsi, etkö mukaan ole lukenut kertomusta siitä, miten minä ja Kaarle Kuraparta yhdellä siniorkidea-pommilla tuhosimme kaikki Mirvan rautasoturit? En kyllä ole lukenut, anteeksi vaan, mutta se on jäänyt lukematta. En voi sanoa olevani yllättynyt.
et ole ikinä vaikuttanutkaan poikkeukselliseen oppineelta. Siis oon mä nyt opiskellut yliopistossakin ja kaikkea tuommoista, että... Mutta en mä mitään tuommoista ole lukenut kyllä. Mutta asiaan. Sain vihdoinkin selville, kuka kanamme loihti kanaksi. Ai! Okei. Kuka se sitten oli? Solkaaron itse. Mitä? Ei hyvän aika. Siis tää on kaikki Solkaaronin juttua. Juonta. Tämä tarkoittaa sitä, että tuleva sota on mahdollisesti viimeinen tilaisuutemme muuttaa kana takaisin, joten meidän on tehtävä muutoksia strategiaamme. Okei. Haluatko sä kertoa lisää tästä? Minkälaisia muutoksia? Joo, mä ymmärrän kana, että sua harmittaa tää juttu. Kyllä me yritetään muuttaa sut takaisin. Joo. Ui, tuolla on TNT:tä. Jännää. Aikaisempi suunnitelma oli, että vain tuhoamme Lardangan. Aivan. Joo. Mutta mites nyt sitten? Mutta nyt tarvitsemme Solkaaronin loihtimaan kanan takaisin. Niin tietystikin. Joo, me voidaan vaan niin kuin, tuhota Solkaaronia ja Lardangaa ja näin poispäin, koska pitää meidän toi kana pelastaa. Minulla on idea, mutta tarvin ensin Tanen siunauksen sille. Okei, no mennään Tanen luo, missä se on? Ai, niin sinulla oli joku kysymys siniorkidea-pommeihin liittyen. Siis, miten tää nyt niinku toimii? Selitä mulle tarkemmin tää siniorkidea-asia. Että, miten, niinku, kerran siniorkidiat niin kun on semmosia, mistä ne tykkää. Ja sitten niitä käytetään kuitenkin sitten tuohon juttu, että niitä tehdään pommeja ja kaikkea tämmöistä. Väännä nyt muen rautalangasta tää ihan. Sitten on hetki, kun mä oon pelannut Survii. Tai siis ollut täällä auttamassa teitä, koska niin, ettehän te tiedä, että mä oon vaan pelissä. Niin. Odotan innolla. Kot. Ellu käy vähän hitaalla tänään. Tomu pienissä määrin on rautasoturien suurinta herkkua, mutta sen voi valjastaa myös aseeksi. Okei. Joo. Ja sitäkö tää Kati tekee täällä nyt sitten, että tekee niin kuin uutetta niistä tai jotain vastaavaa. Tarpeeksi paljon hengitettyä Tomua saa rautasoturit pökkyröitymään, selvä. Okei, no täällä on kyllä. Ehkä mä otan tästä pari kukkaa itsellenikin mukaan sitten, että jos satun tarvimaan niitä. Okei, onks muuta tähän liittyvää? Kot. Kanalla on ainakin selkeästi jotain asiaa. Kyllä, hän tekee helposti räjähtäviä pommeja, jotka levittävät Tomua laajalle ja tehostavat sitä. Kuulostaa hyvältä. Joo, ehkä meillä ei ole mitään ongelmaa niin kuin rautasotureiden kanssa, kun me vaan heitetään noita pommeja sitten maahan ja niin kuin ne hengittää sitä Tomua. Ja eihän se ole vaaraista meille kuitenkaan. Toivottavasti ei. Olitko rautasoturi? En tietääkseni. Joo, mua on timanttiset nuo armoritkin, niin. Okei. No, mutta pitäisikö meidän mennä sinne Tanen luon nyt sitten? Tane on sotalaivassa muiden upseerien kanssa. Hän nimesi sen MS-kaunukunnoksi. En vain millään saa päähäni, että mistä hän moisen nimen on alukseen repäissyt. Niin, musta tuntuu, että se on kyllä ihan mun nenän päässä tämä niin kun, ratkaisu tähän ongelmaan. Niin, tai ehkä se on sun nenän päässä. En tarkoita yhtään mitään. Kauno kuono. Selvä. Okei, eli silloin mennään kai sinne sotalaivaan. Mikä ihmeen sotalaiva?
Tiennyt, että meillä on semmonenkin. Hei muuten, niin? Onko sinulla nälkä? Kieltämättä, jos me ollaan sotaan menossa, niin on mua nyt vähän pihviä, mutta voisin mä kyllä niin kun, pyytääkin vähän ruokaa, jos sua on, koska aina niin kun, sotiessa on hyvä olla tarpeeksi ruokaa. Satuinkin tänään tekemään oikein herkullista jänissosetta. Jänissosetta. Oi, näyttää kyllä hyvältä. Voi vitsi. Mistä sä oot jäniksiä löytänyt? Kaupungin talon puistossa on ollut pitkään, jyrsiongelma jo pitkään, joten nappasin sieltä erään kanin ja pistin pataan. Miksi se sinua noin kiinnostaa? Kaupungin talon puistossa. Onko se puisto, mihin... Et kai sä oot tehnyt Janskista pataa? Ei! En minä mitään henkilöllisyystodistusta kysellyt. Mitä? Ei! Onks meillä Janski pataa? Kotkot. Ei hyvän, et sä voi tehdä vaan mun ystävistä kanipataa. Kuka edes on tämä Lanski? Just joo. Mennään. Okei. Harmi, että soppa ei kelvannut. Näyttää se kyllä kieltämättä hyvältä ja tuoksuu tosi hyvältä, mutta... Siis... Mikä tää paikka? Tää on se sotalaiva! Siis vau! Tää on oikeesti niin kuin hieno ja upea. Ja täällä on Kolovuoren sotilaita. Kot, kot, kot. Tarkka ampujia. Ja Jorma! Moi Jorma! Kas päivää. Olemme juuri valmiita lähtemään kohti Lardangaa. Siis te olette tehnyt tämmösen oikein kunnon kokoisen laivan. Kapteeni Lumipuro lähti maateitse jo edeltä katapulttipataljoonan kanssa, ja viimeisimpien tietojen mukaan he ovat saaneet puskettua pienen raun Lardangan viereiseen lehmusmetsään. Siis ihan mahtavaa. Onks kaikki muuten ihan jo niin kun valmiina ja niin kun kunnossa, että ei ole mitään puutteita tai... muuta vastaavaa. Miekkoja ilmeisesti on tarpeeksi, tai ainakin materiaalia niihin, mutta entä noin muuten? Näin on. No hyvä. Okei. Itse asiassa. Meidän täytyy tehdä hieman muutoksia suunnitelmaamme. Ai niin. Me jo ehdi unohtaa sen, että tämä kana piti pelastaa. Mitä tarkoitat? No siis, meillä on tässä tämmönen kana, ja siis Solkaron on ilmeisesti taikonut sen kanaksi. Ja meidän pitää saada pelastettua se, niin me ei voida vaan mennä sinne ja räjäyttää kaikkia paikkoja ihan täysin tuusan nuuskaksi, vaan meidän pitää saada kana pelastettua. Niin tää nyt on sitten vähän semmonen homma, että meidän pitää muuttaa juttuja. Johan sitä ollaan kertaalleen muutettu. No... Niin, mutta ei nyt mahda mitään. Tää on uutta tietoa, tää kanajuttu. Ja... Ups, mä laitoin mun miekkani väärään paikkaan. Kot, kot, kot. Kato nyt kanaa. Sen on ihan paniikissa tossa, että eikö sitä koskaan muuteta. Niin, ilman muuta se pitää. Ei mahda mitään. Ei me jätetä kanoja kanoiksi, jos voidaan ne pelastaa. Tai Ellus tekee kuitenkin niistä pataa sitten, niinku Janskista. Kot, kot. Jorma. Myönny nyt vaan. No hyvä on. Pormestari on kannen alapuolella sotasuunnitteluhuoneessa. Voitte keskustella uudesta strategiasta hänen kanssaan. Okei. Kannen alla. Mistä sinne pääsee? Tossa on ainakin joku ovi. Täällä on
Okei. Kokeillaas. Moi. Tohtori Saparo. Mun piti kyllä tulla tuonne Tanen kanssa juttelemaan, mutta mitäs täällä tapahtuu? Täällä on niinkun, onks tää niinku sairaala? Kylän ainoana lääkärinä olen vastuussa myös kenttäterveydenhuollosta. Kauhistuttaa jo valmiiksi, paljonko töitä minulla tulee olemaan. Ainakin täällä on omenoita. Onks ne niinku konstaa varten tai tai jotain. Missä sinä oikein kuhnailet? No, anteeksi. Se ei ole tää paikka, missä mun piti olla. Ai! Okei, tänne. Anteeksi, tää on mun eka kerta tässä laivassani. Täällä on Konsta ja Tane ja amiraali Viljami. Miten niin emme voi vain ohjata laivaa suoraan Lardangan seinään ja mennä aukeamasta sisään? Seitsemännen kerran. Lardangan on ensinnäkin kiveä ja toiseksi kaukana sisämaassa. Jo jos puisen laivan ajaa päin kiviseinää, niin ei siinä varmaan kyllä hyvin käy. Sori, Viljami. Mutta kas hei, Vildem, ja hei, Elisabeth. Okei. Jos meillä olisi aikaa, niin yrittäisin selvittää, mikä sinua tänään vaivaa, Tane, mutta meillä on kiire. Joo, siis sain selville erään loitsun avulla, että hyvän ystävämme kirosi Solkaaron, joten meidän on saatava hänet kääntämään loitsu. Eli siis Solkaaron kirosi tämän meidän höyhen ystävän, eli kanan. Niin, sinut juuri. Eli meidän pitäisi saada pelastettua tuo kana. Miten tämä käytännössä toimisi? Nykyinen suunnitelmamme on kohdata Solkaarin joukkojen ensimmäinen linja linnan ovilla ja taistella tiemme sisään ja vallata linna. No, niin. Minulla on ehdotus. Okei. Kerro ihmeessä. Kun olemme päässeet sisälle linnan aulaan, ottaa Vildem kanan mukaansa ja etsii Solkaaronin. Ahaa. Tää kuulostaa hyvältä. Mitä jos Solkaaron on etulinjassa taistelemassa? Olisiko se semmonen tyyppi? Hauska vitsi. Solkaaron on paatunut pelkuri, joka piilottelee varmasti linnan turvallisimmassa paikassa. No mä kans ajattelin, että se on varmaan just näitä tämmösiä niin kuin johtajia, jotka ei itse tohdi tehdä yhtään mitään, mutta niin kuin piiloutuvat sitten hädän hetkellä. Vietin lapsuuden kesäni Lardangassa, joten tiedän, että taistelun syttyessä mikään paikka ei ole turvallisempi kuin linnan katakombit. Okei. Tää kuulostaa kyllä hyvältä niin kuin sille meidän kannalta. Blondi vie kanan Solkaaronin luokse ja neuvottelee kanan muuttamisen takaisin ihmiseksi. Okei. Joo. Kot. Ei tule kuuloonkaan. Solkaaron on saatettava vastuuseen kaikesta siitä, mitä hän on tehnyt. No, onks toi niinku jotenkin ristiriidassa keskenään? Olen varma, että Blondi tässä osaa neuvotella molempia osapuolia tyydyttävän sopimuksen, vaikka hän ei siltä näytäkään. Hei! Kiitti vaan! Totta kai mä yritän semmoisen neuvotella. Siis totta kai me halutaan pelastaa kana ja saada Solkaaron vastuuseen teostaan. Niin kuin ilman muuta. Sitä paitsi, onko todella parempi, että kana joutuu elämään loput päivänsä kanana, kuin se, että Solkaaron pääsee eroon päästään nopeasti. Niin voihan me kiduttaa sitä hitaasti. Kot. Niin. Hyvä on. Olet oikeassa. Muutetaan suunnitelmaa. Tiedotan asiasta Jormalle ja muille upseereille. Jes, hyvä. Mahtavaa. Ja Viljami oikeasti saanut ylennyksen. No ei siinä mitään. Kiitos, Tane. Eikä siinä. Ellu, odota.
Mitä nyt? Siis mikä Tanella nyt on? Sitä vain, että jos me selviämme tämän sodan toiselle puolelle, niin voisimmeko ehkä käydä kahvilla? Oo! Tarkoitatko treffejä? No, kyllä. Ellu punastuu. Kot, kot, kot. Ei vitsi. Eiköhän se onnistu. Nyt meidän on mentävä. Vähänkö hienoa? Oikeesti? Ellu, sulla on treffit. Siis Tanen kanssa. Ihan mahtavaa. Oikeesti mä oon niin onnellinen. Tämä on täysin platoninen ystävyyssuhde, ei mitään muuta. Niin, just joo. Älä yhtään yritä mitään sanoa tuommoista. Kyllä mä huomaan selkeästi. Jos minulla olisi taikasauvani, niin olisit kurnuttamassa omenaräneen lätäköissä alta aikayksikön. No, se on ihan hyvä, että sulla ei ole, mutta toinen kysymys. Miksi sulla ei ole? Koska meidän pitäisi lähteä niinku taisteluun, niin eikö sulla pitäisi olla se mukana? Mitä ihmettä? En muistanut. Ja haluatko muistuttaa kuitenkin joka tapauksessa niin kun katsojia? Ja... Tai siis ihan vaan mua, koska eihän tätä niin kun kukaan katso, vaan mä oon täällä vaan auttamassa teitä. Ja... kaikkea muuta, mutta siis haluatko kertoa kuitenkin, että minkä takia sua ei ole taikasauvaa? En myönnä, etten muistaisi, mutta... Hei, tää katto vuotaa. Mitä se on joku luukku? Kun se punahiuksinen leikkisoturi kävi myrkyttämässä minut, hän tuhosi samalla sauvani. Joo, kyllä mä sen muistin. Mutta osaatko sä taikoa kuitenkin niin kuin ilman sauvaakin? En ole vielä saanut uutta. Okei. Että tietenkin. Okei, no hyvä. Onko se taikasauva vaan niin kuin, semmoinen koriste lähinnä tai imakokysymys tai jotain muuta vastaavaa? Kot. Kanaakin vähän hävettää tää keskustelu. Taikasauva keskittää taian, jolloin sillä on helpompi tehdä tarkempia ja yksityiskohtaisempia taikoja. Okei, makes sense, kyllä. No, mut eihän siinä sitten mitään. Voin esimerkiksi hyvin räjäyttää sinut yhä. En suosittele sitä. Valitettava tosiasia vain tuntuu olevan se, että me tarvitsemme sinua. Toistaiseksi. Toistaiseksi. Aiotko sä räjäyttää mut sen jälkeen sitten? Kotkot. Mut hei, sä kerroit tuosta, että sä oot... Katsotaan, miten minun ja Tanen kahvihetki etenee. Joo, sitä me seurataan kyllä innolla. Mutta siis, sä kerroit tuosta, että sä oot ollut Solkarunin linnassa, tai siis linnan lardangassa niin kun, pienenä, niin sähän tunnet sen paikan hyvin. Siitä on varmaan etua niin kun, tähän meidän taisteluun. Onko jotain, mitä meidän pitäisi tietää siitä niin kun, paikasta muuta? Vinkkejä tai muuta vastaavaa? Olen kuullut, että Aaron, tai siis Solkaaron, on remontoinut. Okei. No, sitten varmaan siitä ei ole kovin paljon hyötyä, mitä sä oot niin kuin nähnyt siellä aikanaan.
Eli se on vaan tehnyt jotain pientä pintaremonttia sitten. Mutta Linnan lardanga on yhden uljaimmasta velhosuvista koti. Eilu, sulla on kielioppi tänään vähän hukassa, mutta ei se mitään. Okei. Okay. Ja Solkaaron on vissiin aika vahva velho, mutta kyllä me se päihitetään. Mä oon ihan varma siitä. Mutta oon mä kyllä vähän huolissani, että miten tässä käy. Aaron, tai siis Solkaaron, saa kyllä ansionsa mukaan. Älä huoli. Mutta... Niin, mutta... Monika oli kuitenkin läheisin ystäväni ja Aaron hänen poikansa. Kun Monika menehtyi, hänen poikansa jäivät oman onnensa nojaan. Ehkä juuri se teki Aaronista Solkaaronin. Okei, että se on tämmönen... Haluan tietää, että onko Aaron todella menetetty vai voiko hän olla vielä pelastettavissa. Että jos me saataisikin niin kuin käännytettyä Solkaaron vielä hyvisten puolelle. Olisikohan se mahdollista? Kot. Musta tuntuu, että toi kanakin haluaisi sitä. Okei. No, en usko, mutta haluan tietää varmaksi. Joo, ymmärrän ihan hyvin. On tää varmasti niinku aika vaikeeta, että kuitenkin tunnet sen niinku noinkin hyvin. Niin. Hänen tekonsa ovat olleet anteeksi antamattomia, mutta ehkä mahdollisuus on. Mä yritän, että mä en heti survo tätä mun miekkaa sen vatsasta läpi sitten, kun pääsen hänen luokseen. Niin no, mun pitää saada ensinnäkin toi kana pelastettua, mutta niin kun, olemme lähdössä. Oletteko valmiita? Joo, kyllä mä oon ihan valmis. Kanakin näyttää valmiilta. Olen valmis. Tulen hakemaan luudallani pommit myöhemmin. Okei. No, ei siinä. Tehdään vaikka niin, että lopetetaan tämä jakso tähän ja ensi kerralla me päästään kohti lardangaa sitten jatkamaan sotaa kohti. Ai vitsi, hirveän jännittävää. Oikeesti sota lähestyy. Mutta joo, kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla ja se olisi. Moi moi!